Okei. Ja huopakontin verhoilu ABC. Meillä on tasona keittiö, pöytä, missä on lasipinta. Ja tähän tulee vielä paljon sanomalehtiä suojaksi. Ja meillä on nyt ikkunat auki. Oli hellepäivä tänään, niin piti siirtää tää iltaan tää homma. Ja meillä on Four Connectin sprayliima isolle niin kuin pinnoille. Sopii hyvin huon kanssa. Ja pienempään on Pythonin tiksiä. Eli jos tulee jotain tarkkoja kulmia, missä pitää olla vielä parempi pito. Ja jos näillä aineilla meinaa vinyyliä verhoilla, niin pitää tarkistaa, että se vinyyli kestää sen. Kummassakin oli vähän niin kuin ohjeessa, että tietyt vinyylit eivät kestä. Meillä on täällä aika paljon kaikkia osia, mitä pitää verhoilla. Et tässä katsotaan, että riittääkö meidän kangasmäärä edes, että meillä on pari pakettia Isonikin hopokangasta. Seuraava työvaihe on tarkistaa, että kankaat on saman väriset. Näissä voi jotain pieniä eroja olla näissä tuotantoerissä. Ja näissä nyt on hyvä samanvärinen tämä väritys. Mutta kun ne on omassa kaapissa ollut tai sitten on tuolla liikkehyllyssä ollut, niin kannattaa tarkastaa, että vaikka niissä olisi ihan sama väritys, niin yrittää laittaa niin kuin samoihin pintoihin samaa kangasta. Ja hyvät sakset ja kunnon mattopuukko, niin niillä pääsee jo aika pitkälle tässä hommassa. Sitten leikataan näistä paloista niin kuin suurin piirtein mallit. Ja mulla on pieni veikkaus, että koska tää on tämmönen, mistä on käytetty jo vähän, niin me ei jouduta ostamaan vielä yksi paketti tota huopaa lisää. Mutta me saadaan tästä aika hyvin jo muutama osa tehtyä tästä yhdestä palasta. Tässä vaiheessa kannattaa tarkastaa, että palaset on oikein päin, oiva hyvin suojattu ja tässä on liimaa näissä. Tähän saa käyttää niin paljon sanomalehtiä kuin vaan postilaatikkoon tulee. Tässä on aika pienet sivut nykyään. Itselläkään ei tule muuta kuin ilmaisekö lehtiä enää postilaatikkoon, niin niitä sitten käyttelee. Sitten kun on varmasti valmista ja varmistettu, niin voidaan levittää tämä liimaa. Kerros pari tunnin sentin päästä kumpaankin puolelle. Tasainen kerros vaan, niin kannattaa ihan liioitella, että kattuu eka hyvin kiinni. Tuo papaa vinti jo. Sanomalehteen. Ja seuraava on sitten yrittää ottaa tämä irti tästä. Suttaamatta ihan koko talo. Tämä on suht pieni pala, niin ne on aika helppo kohdistaa vielä. No. Mulla saadaan pois. Mä otan sitten vähän paikka malosta, jos tarvitsee. Mistä palat pois. Hmm?
pyöreät kulmat, niin te tuotte tänne erilainen riippupinta. Tähän paloon halutaan siistimpiä takapuolen jälki. Tähän mä käytän ihan tiksoa. Mä oon testannut tämän yhteisvaikutuksen. Tässä on vähän kovemmat liuottimet. Tässä tiksossa haisee heti. Toista liimaa on tuossa toisella puolella kankaassa. Ja tähän vedetään kätevällä levittimellä tätä tiksoa. Tämä ei ole kaikista nopeinta. Tätä kannattaa vaan käyttää tämmöisissä pikkutarkoissa hommissa tai sitten käyttää kovaa sivelintä. Kankaa sen, että aika vaikea saada tasaisesti. No niin, ja mihin on viimeksi, eikö ensimmäiseksi levitetty, niin lähdetään sieltä taittamaan. Reunoja koko ajan niin kun vedetään kangasta tänne, tartutta valta tonne eteen, niin sit se kiristyy. Niin se kiristää ton etuosan. Sitten kun tuo tämmönen kaaren vastaan, niin sitten vaan varovasti laittaa sen tonne. Tässä vähän oppii käytännössä sitten, mistä kohtaa kannattaa leikata. Ja siihen aukko, mutta siellä on laittaa pieni palanen kangasta, se ei häirittämä. Miksi tänne tulee nyt ryppy? Sen tietää jo. Tänne tulee ryppy. Ja sen niin jätetään se ryppy, se leikataan mattupuukolla toi pois. Pienet tupsut saa saksilla tai mattupuukolla pois. Mulla saa harjalla pois sen pienet jäljet, mutta näyttää ihan okolta toi pinta. Reunat läpi. Noin. Se on siinä. Viimeinen silottelu vielä tästä päältä, ennen kuin on ihan lopullisessa jäykkyydessä, sit se voi painaa. Nyt on pohjalevyn palanen kyseessä, eikä tällä ole mitään kauhean merkitys, kun jälkeenpäin maalata toi. Ja tää voidaan vetää ihan turutta tästä. Spray. Käy vähän nopeammin kuin tuon tikson kanssa ja antaa sen kuivukua sitten ja jähmettyä. Moi, nyt sitä joka paikassa.
tästä vaan suoraan kääntelemään. No niin, eikä ole aukko kyseessä, pahvi alla vaan, ja ei kannata mitään liian isoja palasia ottaa. Jättää liimausvaraa vähän tuohon ja 9 mm vanerin ja jätetään 2,5 senttiä noin. Kiitos. Ja pienet pietot sisänurkki. Ja liima päälle. Isommat palat voi olla vähän haastavampia. Ei meinaa riittää kärevyttä. Kaveri voi olla kyllä ihan hyvä näissä hommissa apuna. Ja on kohtuu hyvän jälkeen sitten. Aika helppoja muotoja.